Stigaa auton perässä tai jotain tällaisia vastaavia. Mistä lähti alun perin idea perustaa Dudesonit? Kasvettiin semmoiseen lumilauta, skeitti ja niin kuin maastopyöräily maailmaan, missä oli hirveän tavanomassa. Tai se oli niin kuin kuulu siihen lajiin, että sä kuvaat videoita ja sitten sä jaat niitä friendien kanssa ja katselet, että minkälaisia temppuja te olette tehnyt. Ja sitten meillä oli kuitenkin Jarno, joka tykkäsi niin paljon kuvata koko ajan. Niin sitten me tehtiin sitä, että meillä oli yleensä meillä kotibileitä, missä niin kun tehtiin kaikkea urheilullista ja vähemmän urheilullista ja hypittiin talon katolta tai vedettiin Stigaa auton perässä tai jotain tällaisia vastaavia. Sitten Jarno aina kuvasi niitä, sitten se editoi ne kasaan ja sitten seuraavissa kotibileissä katsottiin, mitä oltiin edellisissä tehty. Että se oli se niin kun meidän kaveriporukka, joka eli ja nautti siitä. Ja perse on jää!